10 treenieni. Aidu, kom. 17 pinnaa. Ja nyt ryhdytään sitten pelaamaan tätä kuljetuksesta ja yllättää siinä sitten puolustajansa ja nostaa tilanteeksi 41-24. Sitten taas näin. Nimenomaan korisliigaottelu kuvittaa palvelu hallilla. Aido vastassa on Ballardi ja nyt on ohi meni Aido. Kolmonen myös hänelle ja se kiukkuu. Toki totta kai loppuun asti yrittää paimentajalle Aidoa melkein pääsi katkaisemaan tuon syötön. Nyt siellä järkevästi pelataan aivan viimeisissä. Hävinnyt näitä tappiollisia pelejä, joita se on ollut päivillä puolella peräti 9 kappaletta, joten tilastot puoltavat nyt sitä, että tehdä tähän ensimmäisen puolikkaan loppuun. Aido hypyttää tämän Manigoldin, lähtee sen jälkeen heittoon! Ja näin, näitä. Pois. Aido, ja näin. Nyt pallo Aidolle ja palloskriinillä lähdetään tämän viimeistä hyökkäysajan sekuntia pelaamaan. Aido, nime joka